Katsotaan, saadaanko me tänne. Miten kuumaa? Sittävä tällaista. Pysyykö kiinni? Ei tuu kuumaa vielä. Sitten kai sinä saada kuivumaan jonnekin. Me meinaan tehdä tässä nyt sellaisen jutun, mitä ei monika saattaisi ymmärtää todeksi. Mutta tota... Pistää. Katsokaa mitä sieltä tulee. Sieltä tulee pöly ihan pölyvästi. Katsokaa. Lähtee pyörimään. Sitten pitää antaa kuivaa. Aha, tää tuli vähän. Sitten pitää... Ihmiset antaa kuivua. Sehän on sähkö. Painepesuri olisi ollut kova sana. No, kyllä se näyttää puhtaammalle. Nyt täytyy miettiä, minne se laitetaan kuivumaan. Haamu lähtee parhaiten, kun... Älkää muuten sitten itse tehkö kotona näitä juttuja, jos ette tiedä mitä teette. Kaikkiin juttuihin ei voi tälleen tehdä. Hän ei esimerkiksi ole elektroniikkaa. Nyt se pitää vaan saada kuivaksi. Noin alle 5 tunnin kuivaksi sen jälkeen sähköihin. No niin. Nyt on 5 tuntia mennyt. Homma toimii. Käy ja kukkuu. Näin meillä. Nämä vanhat voi tehdä tälleen. Se kosteus kyllä sieltä sitten, kun se hävii nopeasti, niin se ei kerkeä hapettamaan mitään. Se lähtee tosi mukavasti. Ja tässä on mulla nyt vaunulämmit. Tällä mennään. Kiitos. Tämmönen superpesu. Nehän sähkölaitteita pitää huoltaa ja pitää puhtaana, niin ne toimii. Ja nyt se toimii.